Dearly beloved, eli tervetuloa vaan viimeisille kolmekymppisille, mitä joku nyt sitten näkee. Ja no, olen minäkin nyt tässä etunelämää seurannut ja joudun toteamaan kyllä yhden asian, että vielä yhdestä asiasta en ole saanut selvää. Ja mä joudun Jenniltä kysymään sitten tämän kysymyksen. Onko koskaan tässä nyt teidän yhdessä olemme aikana, yhteisen elämänne aikana, ollut tilanteita, jolloin Eetu on mielestäsi ollut täysi sika? Rehellinen vastaus. Joka päivä. Joka päivä. Sitten menee vaikeaksi, koska mä peikkasin, että 1, 2, korkeintaan 10 kertaa, mutta no, jos nyt joka päivä, niin sitten mä en tiedä mistä ottaa. Ehkä 5 kertaa. No joo, nyt on tulosta jo vähän reilummalta. Okei, koska joitakin vuosia ennen kuin tapasin Ilaria tai saati sitten tapasin Eetuakaan, niin vietin monta kesää eräällä rantasalmelaisella sikatilalla. Ja myöhemmin, kun sitten opin lukemaan, kirjoittamaan ja täyttämään kaavakkeita, niin mulla annettiin tehtäväksi sitten niin kun seurata perässä ja kirjata ylös niin sanottua sikaraporttia, joka tehtiin siis kaikista tilan karjuista. Ja se karjujakohan menee sillä lailla, että toisista tuli joulukinkkoja ja toisista tuli sitten siitoskarjoja. Jotenka nyt sitten selvitämme Eetusta, että onko hän sitten sanojensa mittainen karju. Ja jos hän kertoo jotain sikavaista tehnyt joka päivä, niin kyllähän sitten varmaan jonkin tasoinen karju on. Mutta se selviää tässä hetken kuluttua. Eli sikaraporttihan menee yleensä sen kaavan mukaan, että onko karju saanut emakon porsimaan? No Eetun kohdalla voidaan sanoa, että check, kyllä. Porsaiden lukumääräkin on tiedossa ja se on 2. Elikkä check, that's 2. Ja myöhemmin kun kävin yliopistoa, niin siellä monet proffat ja tämmöiset viisaammat ihmiset minua niin aina sanovat, että kun keräätte tietoa, niin always cross-check your references. Ja sitten lentäjiltä mä oon oppinut sen tämän, että kun kysyin vierustoverilta, että no onks kone kunnossa, ja se sanoo joo, niin silloin vaan todetaan, että luottamus on täysin ja sanotaan references cross-checked. Elikkä varaukseton luottamus omiin tietoihin minulla on. Joten, kukaan ei ole vielä vastustanut, että minä puhun täyttää sontaa, niin jatkamme edelleen. Eli olen puhunut siis suht kohtuutta tähän mennessä. Mutta jatkakseni tässä sikamaisessa aiheessa, niin nykyaikaisessa siitossikalassahan on tällä siitoskarilla lähinnä sellainen rooli. Siis se on tosi helppo duuni itse asiassa. Siitossikalassa karjun pääasiallinen tehtävä Helsingin Sanomien mukaan on kuulemma se, että se käyskentelee siellä päivät pitkät haisten vain mahdollisimman pahan. Että no, vaan Mr. Markus Kateinen tälle. Minä otan siihen kantaa kohta. Tämä paha haju on vain meidän ihmisten mielissä. Sillä sioillahan nämä hajut ovat sitten ihan eri tasoa ja heillä on sitten omat käsityksensä erinäisistä hajuista. Eli meidän mielestä kaikki sikamaiset hajut ovat aina pahoja, mutta sikojen mielestä näin ei välttämättä ole. Koska tämä niin sanottu paha haju pitää sitten emakot jatkuvasti porsimistuulella, ja se helpottaa sitten keinosiimentäjän työtä. Eli sijat on ollut varsin viisaita eläimiä siinä mielessä, että ne ovat ulkoistaneet lisääntymisenkin ihmisen hoidettavaksi. Mutta siitä pääsemmekin muiden asiassa läpi seuraavaan kysymykseen. Jenni, ensimmäisellä treffeillä, minkälaisella hajulla Eetu on hurmannut sinä? Ja helpottaakseni tätä vastausta, niin minä annan vaihtoehtoja. Ja pisteiden laskija on nyt sitten valmiina, koska sen mukaan, että onko se vaihtoehto A, B vai C, niin sen mukaan tulee näitä pisteitä. Vaihtoehto A on, keittiö ranskalla sanottuna, säkin osaat sitä, kun kokki olet, de l'eau et la double douche. Ja suomeksi se tarkoittaa, että poika kävi suihkussa ennen treffejä ja on siis hyvän hajuinen. Vaihtoehto B, no huh, ja viuhka käy 200, jolloin tuloksena on se, että kylpyhuoneen kabinetin koko hajuvesi sisältö partevesineen päivineen on kaatunut pojan päälle. Sinä aamuna. Tämä on sitten vaihtoehto C.
Eetu tulee täysin huulitunan peitossa ja toteaa heti ensimmäisenä, että huhhuh, et arvaa miten vaikeat oli päästä sen kaupungin miestenviljan kynsistä pois. Koska te olette yhdessä, niin vaihtoehto C ei selvästikään ole tapahtunut. Mutta mikä se näistä vaihtoehdoista on? No ehkä se on A. Okei. Okay. No sitten on seuraavan kysymyksen vuoro, joka on semmoinen myöhemmin tässä elämässä tapahtuva juttu. Tai en tiedä, teille se on saattanut tapahtua monta kertaa. Eli olette saaneet vapaan illan, lapset on hoidossa ja kaikki muu asia on reilassa ja tarkoitus olisi lähteä oopperaan, teatteriin, elokuviin tai ihan vaan vaikka radalle muutenkin. Mutta koiran lenkitys on jäänyt hieman viime tippaan. Ja Eetu innostuukin sitten lähtemään oikein kunnon lenkille ja koira innostuu siitä vielä enemmän ja vetää häntä sitten ympäri korttilia niin pahasti, että tulee suoranainen hiki. No se tarkoittaa sitä, että lenkkivaatteista on jotenkin päästävä eroon. Ja koska on hirveä kiire lähteä radalle ja vaihtaa vaatteet, niin mitäkö tekee Eetu? Heittelee tietysti vaatteita yksi kerrallaan ja jättää sellaisen kivan pienen polun, jolloin siinä sitten tietysti Jenni saattaa vähän hermostua. Vaihtoehto A on tämmöinen, että kerro Eetulle tasan tarkkaan, mihin tunkea lenkkivaatteensa. Useimmiten se tarkoittaa likapyykkikoria. B. Et sano mitään, mutta nostat vaatteet ja heität ne vaikkapa roskiin tai ulosta jonnekin. Mistä Eetu ei niitä viikkoa löydä? Se on sekin. Joo. Vai onko se vaihtoehto C? Heität vaatteet vaan jonnekin nurkkaan. Sen jälkeen kuuluu kaksi suihkukaapin napsausta. Ja sen jälkeen minä ja yleisö vain kuvittelemme enää ne höyrystyneet yksityiskohdat. Valinta on sinne. Vähän vain. Se on se A. A tässäkin. Okei. Okay. No, en kiusaa teitä sitten enää montaa kysymystä pitempään. Nyt on sitten viimeisen kysymyksen vuoro. Ja tämäkin on vähän eräänlainen vapaa-ilta. Elikkä olette nyt kuitenkin päättäneet jäädä kotiin sisälle ja järjestää dinner partit, eli kutsua muutamia ihmisiä syömään. Ja olette laittanut vähän parempaa pöytään, tai ainakin näin on suunnitelmissa. Mutta valitettavasti paisti on palannut täysin karrelle. Ja aikaa ei ole enää paistaa uutta. Mitä te teette? Ja nyt saatte vaikka molemmat miettiä tätä. Vaihtoehto A. Uusiksi vaan jotain nopeaa mikrosta. B. Purkkisoppaa. Tai C. Esitätte niin kuin kaikki olisi kunnossa, mutta Eetu meneekin, tai jontukun teistä meneekin takaovesta. Ja hakee siis takeaway paistiin verrattavan version. Mikä vaihtoehto? C. Vaikka C. Okei, ammattilaisen puhetta myönnettekö? Selvä. Pistelilaskija. Paljonko tuli pisteitä? 2 pistettä. 0-0-2. 0-0-2. Elikkä ihan hyvä. Tässä tapauksessa niin hienosti meni. Mitä sä olisit ollut, jos olisi tullut vaikka 8 pistettä? No se on sun aivan saman tekevää. Ne olivat vain viihteellisiä kysymyksiä. Mutta nyt sitten lopuksi saa yleisö päättää. Niin kuin minä varoitin tänään Facebookissa, en tiedä kuinka sopivalla hetkellä se oli. Mutta viimeinen kysymys yleisöltä on. Ja nyt voidaan ottaa vaikka ihan käsiäänestys, että oliko tämä a toast, eli maljapuhe, vai oliko se a roast, joka oli siis semmonen hieman ilkeilevä sarkastinen maljapuhe. Yleisö on valmis. Kyllä. Ne, jotka äänestää, että se on a toast, niin käsiä ylös. Toast! Toast! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sehän on kaikki. Roastin kannattajia. 1. Okei. Kannattaa treenata vielä. Juu. Ilkeilyä pitää siis treenata. Ja se käy multa ihan hyvin. Mutta onnittelut. Tämä oli maljapuhe. Ja onneksi olkoon. Ja kiitoksia Jennille osallistumisesta. Antakaa molemmille aplodit. Hienoa! Myös Mark Hartille aplodit. No niin, kyllä maistia. Mä tiedän, että kun 3 kuukauden päästä kanssa ei haittaisi. Kyllä, kun sit...
on se 3 kuukautta kisan jälkeen, niin on se aktiivinen. Niin nyt se on joku se, että on maittaa se. Et ennen oli, että sä hyötä vaikuttaa. Joo, ne tulee. Niin sä osat. Se muuta vaan. Tällainen homma jatkuu, mutta se ei ole. Se on ehkä vähän kylmä, joo. Niin, mutta sokeli on. Eli kyseessähän on, Gato Negro, eli musta kissa, sieläistä punaviiniä. Mitä? Mitä tota? Se on sitä kyykkyviiniä. Olet mielä mausta. Sen alempaa ei oo enää. Joka on tarkoitat tuolla, mutta ihan se joo. Hyvä on. Tämmönen... Tunnistatko mitään makuja sieltä? Anna sen tuolla. Anna tuolla temperatuilla juttu. No siis mä nyt se on sun tommoset kylmät talliset sataste marjat, tästä kylmyydestä, että siis tää viino nyt ei oo vielä... Hedelmällinen suklaata ja... Miten rössä on muuta? Hedelmällinen suklaata ja... Siis sulaa semmot hyvin hitaasti ja huono. Voimakas. Kyllä suosittelen pistää sokeripaille kahvia. Voimakas aromina ja suklaasta. Oh, mitä marjaa? Mitkä marjat tulee ensimmäisenä mieleen? No siis punaisen marjan. Hyvin haettu. Ja sitten tota, hieman saviru. Vähän vaniljaa, joo. Joo, ja vaniljaa, joo. Vaniljaa, savirukkoa ja tammitynnyriä. Tässä nyt näin. Okei, me kerron, mitä oikeastaan tässä. Eli Gato Negro, punainen, hieman sinertävä, kireä punaherukka ja mustaherukka tuoksevat. Hyvin tasapainoinen, täyteläinen, hapokas, kirsikkainen ja rapean raikas maku. Suuri yllättäjä, 87 pistettä. Tarjolla lämpötila 15 ja 17. Miko, onko se huonoja puolen vielä haukutaan vähän, että vähän liian kemikaalisen makuinen, vähän liian muovin tuoksuminen. Eikö tarjolla lämpötila 15? Mitä voi olla? Se ei vältä. Konosuri, joo! Se on alku. Sitä tulee vain 15-17. Okei, sitten on viini maistaa. Alla paljon hyvää. Mikko Vissi kävi katsomaan alla. Mikä teemme, mikä ruokasta on saanut? Suna viiniä yleensä tarjolla. Suositellaan, että mausteiden possupakka. Korvaavana tuotteena. Nyt sä kyllä vedät tosiaan. Mä oon luen itse. Luen itse siinä. Mitä sä oot mieltä? No siis, onko suosittelija väärässä? Ei. Täällä oli aikaisempi, että eri lihojen. Se lähti. Tulee muuten tosi hyvä kuva taas. Mä oon aika nopein kaverissa. En oo koskaan tehnyt paljon näitä tyyppiä. Ei mäkään. Jos sä teet semmoista kauniin, niin sä oot tyttyä. Älä naura. Sulla on muuten hyvä kuva. En mä tiedä. Kaikki katsoo katkeraa, kun ollaan täällä homoero. Ei itse asiassa kenä ikinä. Harmi. Joo, tuotusta hyvää. Itse asiassa mä en saa kyllä tällä hetkellä mitään keksiä, koska olen pahoillani. Ei, se ei tunnu itse asiassa miltä. Siinä tuntuu vain, että siinä on... Jos kattoo ei tule. Ei, itse asiassa oli ihan neutraa. No siinä on kanssa. En mä tiedä, mikä vitun sijainti enää? On sun tällainen enää? Mä ollaan aika hyvä virteen. Sulla on tuon kuva, kuka on tällainen enää.
Leuka meni vähän, mutta hirveästi nauraa siinä kohdassa. Mikäs toi nenä on tällä? Se näyttää jotain vauvalta. No on se, siis näyttääkin just sille, se on vastasynty. Ja se on just niinku vaginassa tullut pihalle, mutta eikä se väärin. Mä luulen, että he lopettivat. Tätä perhe menee. Seuraavassa kuulosti rikkona. And welcome to the Playboy Mansion once more. Oh, okay. Welcome, welcome to the real over here. Thank you, and I have thoroughly enjoyed myself. Unfortunately, I have a country to run. Next time. Next time, yeah. Yes.